Höstsonaten opera on opera, joka on tehty Ingmar Bergmanin elokuvakäsikirjoituksen pohjalle. Jotenkin tuntuu, että aika ei ole ajanut sen, ei sen näytelmän ohi eikä myöskään niin kuin tekstin. Ja sehän on valtavan voimakas ihmissuhdedraama. Siksi sitä tietenkin voi kutsua, että nämä päähenkilöt tapaa ja yön pimeänä tunteena, voisi melkein sanoa, ne joutuu kohtaamaan omia valintojaan ja näiden valintojen seurauksia ja näin. Ann-Sofi von Otter on tämän oopperan pääroolin esittäjä. Mun täytyy sanoa, että hänen valinta tähän rooliin on, se on niin loistava. Hänen ääni on niin muuntautumiskykyinen ja sitten hänellä on niin valtavan hyvät myös näyttelijän taidot. Siinä on kaikki niin kuin edellytykset tämmöisen niin kuin oikein, todella niin kuin kristallin kirkkaaseen niin kuin tulkintaan.